Ennen kuudes lähtöä 13.65 kohde valmiina lähtemään ryhmälämmin verisille 2100 metriä lähdöstä pois numero 11 Vintage Gentleman. Lopseks toto 65 spelet se trade avdelin linjoilla forvaan puuri kahdesta tarttuut puotuisen etunra meteristoruke numero Elma Vintage Gentleman. Lähtöot on liikkeellä starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytön ja ulkoalataan 8 Wex and Hope, hyvin liikkeelle 1 Die Kaiserin 4 Alpha Centauri. Nämä kolme rintarinnan ensimmäisen karteeseen ja suosikki 1 Die Kaiserin puolustaa johtopaikan. 4 Alpha Centauri on johtava rinnalla, johtava takaa laukkaa 3. Anderman se turva kaistalle. Nyt on laukalla puolestaan 5 Rector kärkiporukasta, 3 sisällä 9 Le Samuel. Hylätään 3 Anderman. Antti Alarantala pitkä laukka, hylätty numero 3. 10 First Overtime, taivaltaan sisärataan 14 rataan vetään 6 The Dude, ja avauspuolikas on 12,0. Nyt revittää kolmatta pitkin kakkosuosikki Run for Royalty, ja hehkuttaa toisen radalletkan vetäjäksi näin 6 The Dude saa paikan toisesta ulkoa. Kolmas ulkona 2 Santos Brave, kolmaten ulos on pakittanut 8 Wex and Hope. Sitten sisärataan 5. ravirytmin se löytänyt 5 The Rector ja 7 Bob Red taivaltaa 15 rataa pitkin. Ollaan kartumassa etusuoralle, yksi The Kaiser on johtanut tuo koko matkan takasuoralla, kiersi sen rinnalle 12 Run for Royalty, 4 An Alpha Centauri seuraa johtavaa ja 1000 metriä mennään kärkikaksikon tahtiin aikaan 16.0. 20 tonnin puolikas eli maltillisesti lähdetään viimeiselle kierrokselle, 6 The Dude toisessa ulkona, 9 Le Samuel, 2 Santos Brave, 3 pari, 4 pari 10 First Overtime, 8 Wex and Hope, sisärataan viimeisenä 5 The Rector rinnallaan, 7 Rob Red. Tallikarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja 1 Dikaiserin lisää kärjessä vauhtia. 12 Run for Royalty pysyy puolittain sen rinnalla. 4 Alpha Centauri on johtavana takana. Sitten 6 The Dude toisessa ulkona, 3 ulkona 2 Santos Brave. Ja viimeistä kertaa mennään takaisin suoraan. 3 puolikas suosikki kaksikolle tahtiin 14,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 1 Dikaiserin jatkaa kärjessä. 12 Run for Royalty haastaa rinnalla. 4 Alpha Centauri on johtavan kannolla toisessa ulkona, 6 The Dude seuraamisvaikeuksissa ja nyt laukkaa johtavan takaa 4 An Alpha Centauri näin kärki kaksikkoon karussa. 1 The Kaiserin hallitsee, 12 Run for Royalty tulee sen tuntumassa. Sitten on 20 metriä rako 9 Le Samuel on päässyt tulemaan sisärataa pitkin ja lähtee tavoittelemaan kärki kaksikkoa, mutta matkaa on niihin. 1 The Kaiserin johtaa, 12 Run for Royalty on kääntänyt sen kantaa kun 100 metriä matkaa maaliin, 39 Le Samuel ja 1 The Kaiserin hallitsee. Se tätä lähtöä startista maaliin. Lähdössä 6, viimeiset 500 metriä, 13.0, siis tavoitteet Tretton 0. Ja nyt on 10 minuuttia. Ja joka kerta pikkusen vielä parantanut edellisestä. Joo, no tänään. Jäikö kuinka paljon paukkuja? No vaikea on sanoa, että korvat jäi kiinni. Kiinni vielä, mutta se, että olihan toi toinen kierros, se oli Karvanalta 13, niin kyllähän siinä vauhtia oli, että ei siellä varmaan mitään mahdottomia, mutta joka tapauksessa hyvällä tyylillä sisään. Se on sukutamma, ja sivusta kun katsoo hevosta, niin sillä on kyllä aika paljon hyviä elementtejä tuossa tyylissä. Miten kuvailet itse hevosta? No mun mielestä tämä menee, ja on sen näköinenkin, mitä se sukutaulu kertoo, että hyvä ronskitamma, helppo liikkuu ja menee kovaa ja jaksaa mennäkin, niin kaikki on kunnossa, mutta voittosumma on vielä pieni, että sitä pitäisi saada kartoitettua, että se on ainoa miinus. Se on vain ajan kysymys. Hotshot Luka Oulu Express -karsinassa huonolla paikalla. Odotukset ja miten tänään ajetaan? No, paikka on kyllä hankala, että sillä niin kuin harmittaa, että no, ei se on se mikä se on ja sieltä ajetaan ja hevosella on kaikki hyvin ja tässä nyt vielä ei olla kauden päätähteemme äärellä, että ilman muuta se on sitten vasta teivossa, mutta joka tapauksessa koitetaan nyt päästä hyvällä tyyllä finaaliin. Onneksi olkoon Die Kaiserin voitosta. Kiitti.
Ja näin voittajakehään on saapumassa kuudennen lähdön Toto 65 pelin kolmannen kohteen Toto 4 avauksen voittanut numero 1 D. Kaiserin ohjaksissaan Mika Fors. Tapio Mäkitulokas valmentaa, Tero Lehterä Espoosta omistaa ja Nean Oy on kasvattanut. Voittotulos upea 14-6. Tiputtaa D. Kaiserin ennätystä yli 2 sekunnilla ja siitä oikein lämpimät onnittelut. Hevosen hoitaja Jenna Leskiranta ja voittaja onnittelemassa ryhmä Sanoma. Ja tässä vielä kunniakierrokselle D. Kaiserin, joka nappaa uransa toisen voiton uudella komealla ennätystuloksella. Vielä kerran oikein lämpimät onnittelut. Samalla on 5 minuuttia 7. lähdön esittelyyn, 5 minuuttia till defilering lop show. Vahvistettu tulejärjestys lähdössä 6 kuuluu 1 D. Kaiserin, 12 Run for Royalty, 9 Les Samuel, et 12 Niju Onyx Földeni Mål.